Minuutti jäljellä Vasperilla 9,5 kilometrin kohdalle vastatakseen Viedon rajuun kiriin. Nyt Kurikan mies on kyllä satsaamassa peliin kaikkensa. Hän on lähempänä kultamitalia, henkilökohtaista kultamitalia kuin koskaan elämässään, se voidaan nyt jo sanoa. Ja sieltä tulee Vasberg nyt. Siinä on ainoa mies, joka voi pudottaa tilanteen. Ja hänellä on 0,5 minuuttia aikaa tuohon 9,5 kilometrin kohdalle. Ja lähestyy kuin Nisse Carsonin uhka, kuin muinaisten ruotsalaisten uhkat, kiertää stadionille ja on aivan sekuntitaistelu edelleenkin. 15 sekuntia hänellä Miedon lukemiin. 10 sekuntia 9,5 kilometrin kohdalla. Hän lykkii raisusti ja taitaa mennä ihan täpärään sekuntioon. Menee 49,14. Siinä on 4 sekuntia. Tästä tulee äärettömän kipeä lopputaistelu. Ja en uskalla sanoa, miten lopussa käy. Mutta tiukille vetää. Mietaa lähtee viimeiselle 250 metrin taipaleelle. No niin, siinä on rajua meininkiä. Hän menee kyllä kärkeen, mutta miten voimat riittävät sitten Vasberin vetoon? Kouk tulee. Hän on hävinnyt nyt 0,5 minuuttia voittajalle. Neuvostoliitolla on tällä hetkellä tuolla kolmoisjohtaja Harri Kirvesniemi on neljäntenä. Katsotaan Koukin maaliin tulo. Hän on hävinnyt nyt 45 sekuntia voittoon. Nyt on hävinnyt 50 sekuntia voittoon. Lusek paineli tuossa vasta nyt. Paine 150 metriä. Siinä on jännittävyyttä. Kouk häviää runsaalla minuutilla kultamitalin kisoissa, joista piti tulla hänen suuri unelmansa. Se on hänelle katkerra pala. Ja Juha Miedolla on nyt runsas minuutti mennä kärkeen. Hänellä on tarkkaan sanoen 1:10 ja sen pitäisi kyllä riittää tässä vaiheessa. Ja siellä tulee Kurikan jättiläinen. Hän painaa kyllä kuin lemminkäinen muinoin hirven hiidossaan niin, että tuli suihkii suksen päistä savusauvojen nenistä. Hän ohittaa kuin höyryjyrää ulkopuolella hiittäviä ja lähestyy maalialuetta. Nyt hänellä on 50 sekuntia siirtyä kärkeen. Siirtyy varmasti. Hän siirtyy voimakkaasti. Vasperillä on mahdollisuuksia. Upea mitali on varma. Kultamitali sormen päissä. Upeasti kirjennu. Kurikan jätti maalissa nyt. 41, 57, 64. Siinä on aika, joka on nyt ykköstilalla, johon me luotamme ja uskomme. Ja nyt on ainoa uhka enää Tuomas Vasberg. 3,5 minuuttia on jäljellä nyt Vasperilla Miedon lyömiseen. Sieltä kytösavun aukeelta maelta lapsuuden kodista ja ympäristöstä Pitkä Jussi on voimansa ammentanut. Hän istuu allapäin, tai toisin sanoen ei allapäin, mutta pää alas painuneena mehulasi kourassaan. Hengittää raskaasti, nojaa aitaan. Siinä on tukijoukkoja ympärillä, parta on aivan huurteessa. Kuuraparta, tuiskutukka, Dieter Notz on maaliin tulossa, mutta se ei liikuta meitä paljonkaan. Meitä liikuttaa vain Tuomas Vasbergin tulo. Yritän tähyillä ruotsalaista, joka lähti numerolla 63. Ja luulen, että monet muut tekevät aivan samoin tässä katsomossa. Notz tulee maaliin, se ei ketään hätkähdytä. 2,5 minuuttia on Tuomas Vasbergilla nyt jäljellä. Lusek meni ajallaan 42.59.03, tällä hetkellä neljänneksi. Me emme uskalla antaa vihjeitä Helsinkiin vielä erään musiikin starttilaukaisua varten. Se olisi paholaisen maalaamista seinälle, mutta sitä me toivomme. Ja me toivomme myös, että tiedätte, mistä siellä on kysymys. Juha Miedon loppuaika 41, 57, 64. 2 minuuttia Tuomas Vasbergilla jäljellä ottaakseen kullan. Jos hän sen tekee, se on suomalaisille armottoman katkera pala, mutta se on tunnustus myös Ruotsin hiihtomaineelle. Ja se on osoitus siitä, että pohjoinen
Tuomas Väsberg kiertyy jo viimeiselle 250 metrin lenkille. Hänen takanaan on Uwe Aunli, numero 62. Väsberg on ohittanut Aunlin ja nyt ovat totuuden hetket edellä. Edessä maaliin tulee Rotsev, jolla ei kuitenkaan ole asiaa enää kärkikamppailuun. Hän häviää Miedolle toista minuuttia. Hän häviää Miedolle minuutin ja 20 sekuntia. Ja nyt alkaa se raateleva viimeinen minuutti, joka verottaa ehkä joskus meidänkin elinaikaamme. Minuutti jäljellä on Väsbergillä nyt. Minuutti jäljellä. Ja sitä on peloittavan paljon. 50 sekuntia enää. Tuomas Väsberg on lähestymässä jo maalialuetta. 200 metriä, 45 sekuntia jäljellä. 50 sekuntia jäljellä. Hän tietää, mistä on kysymys. Ja hän vetää hurjalla tavalla. Hän vetää Nisse Carsonin perinteitä noudattaen. Hän kiertää maalialueelle. Puoli minuuttia on jäljellä. Me emme voi mitään. Jälleen kerran näyttää menevän kulta Ruotsiin täpärästi Juha Miedon edestä. Mutta on vielä 100 metriä matka. On 20 sekuntia jäljellä. Tämä ja on aivan taistelua. Suomen toivo kiihtyy. Sittenkin meille taitaa tulla kultamitali. Enää 80 metriä. Sieltä hän tulee, mutta Mieto voittaa. Pitkä Jussi on tehnyt sen, mitä häneltä odotettiin. Nyt on aika ummessa ja aivan täpärä. Meni ykkösetti. Väsberg meni yhdellä sadasosalla kärkeen. Yhdellä sadasosalla. Tämä on jo kohtalon kivaa. 41, 57, 63. Jussi hävisi pronssimitalin sadassa taistelussa Sapporossa. Kuudella sadasosa sekunnilla. Nyt hän hävisi yhdellä sadasosa sekunnilla kullan. Kulta on mennyt Ruotsiin Tuomas Väsbergille 27. maaliskuuta 1956 syntyneelle Ruotsin tämän hetken hiihtotähdelle. Ja ymmärrän hyvin, että tuolla naapuriselostamossa Åke Strömmer ja Assa Rönnlund ovat innoissaan. Hän oli 15 tällä samalla matkalla 4 vuotta sitten. Nyt hän pystyi terästymään, ajoittamaan kuntonsa, mutta taistelu oli todella kova. Ei tässä näillä kahdella hyvällä ole eroa. Niin on ollut ja tulee aina olemaan, että kuuluisan miehen nimi mainitaan kuin tuulta iskevän pitkäisen salaman ja sitä seuraavan ukkosen jyrinän vavahtelevan kumun saattamana. Vielä hänen mainittekojensa jälkeenkin, jokapäiväisen elämän kehyksistä poiketen, hän on suorittanut jotakin kohahduttavaa, kiehtovaa, uutta nuorisoa intouttavaa. Juha Mieto, Kurikan jättiläinen, kuuluu näihin suuriin hahmoihin jäljelle jääjiin Suomen hiihdon historiassa. Vain sekunnin sadasosa erotti hänet kultamitalista tänään, mutta uskoisin, että se riittää osoitukseksi Suomen kansalle siitä, että hänellä on ainoastaan huono onni ollut monta kertaa. Jostakin syystä onnetar on ollut hänelle hiukan katkera. Tasan 40 vuotta sitten, tämän kuun 17. päivänä 1940, sai Kollaanjoen sankari alikersantti Simo Häyhä vastaanottaa Ruotsista lahjoitetun kunniakiväärin. Tänään Juha Mieto on kunnianosoituksen arvoinen, mutta voin hyvin ymmärtää sen, että hän ei tiettävästi tuolta yleisömuurien läpi ole ainakaan vielä tuloksi haastateltavaksi. Hänen mielensä on liian sekaisin tämän valtaisen draaman jäljiltä. Ja niin meni myös tässä lopputaistelussa pronssi Norjaan. Uwe Aunli kiilautui kolmanneksi. Harri Kirvesniemi oli 8., mutta tarkistamme nämä tulokset vielä. 19. Kari Härkönen ja 20. Pertti Teurajärvi. Ensimmäinen ja kultamitalimies, siis Ruotsin Tuomas Väsberg 41, 57, 63. Toinen ja hopeaa Juha Mieto Suomi 41, 57, 64. Kolmas Uwe Aunli Norja 42,
30, 28, 62, mikäli tuo taulu kertoo asian oikein, ja kyllä se varmasti kertoo sen. Siinä kolme parasta ruotsalaiset lehtimiehet ovat piirittäneet päivän sankarin. Me yritimme tuolta Tungoksen läpi haastatteluun Juha Mietoa, mutta ymmärrettävästi siellä on määrättyjä vaikeuksia. Pikamatkasta sanottiin Lahdessa, että se oli kaikkien aikojen kovin taistelu suurissa kilpailuissa, mutta minusta tämä jo löi sen. Kyllä tämä on kaikkien aikojen olympiahistoriaa jäävä. Sanottiin aikoinaan, että Martti Jukola kysyi Jussi Kurikkalalta 50 hiiden jälkeen, että miltä se tuntuu, niin Jussi sanoi, että hiide itse 50 kilometriä ja kysy sen jälkeen, miltä tuntuu, kun häviää sekunnin sadasosalla kultamitalin olympiakisoissa, ottaa komean kunniakkaan hopean, niin se on sellainen tekijä, että siinä on ihan turha kenenkään mennä kysymään, että miltä se tuntuu. Jos ei se nyt sapeta, niin se jos mikä.